No niin. Tästähän se lähtee. Tämä on kattoo, että yksi juttu. En tiedä kaikkia optionsit. Audio. Sanot vähän hiljaisemmalle. Ja... tämä on mun eka kerta, kun mä pelaan tätä mappia. Kuten näette. No. Katsotaan, miten tää menee. Yksi mun tyyppi tällä huoneessa. Moi. Voit sä yrittää pelata tätä? Onhan kaverin pelata tätä, oota hetki. No terve. Nimi on Pekka. Mä en oo ikinä pelannut tällaisia sotapelejä ennen, niin... tää on ihan hyvä, että mä niinku aloittaisin, kun kaverit aina sanoo, että... taas kivaa, niin... katsotaan nyt, miten tää menee. Enkä... aha, siinä on 4 miestä. Mitähän noi tekee? Eihän tässä nyt tapeta ketään vai mitä? Sähän lupasit mulle. Niin se me! Älä jätä mua tän! No se nyt sitten lähti. No... X tuskin. No minä painon... teekö mä jotain? Mä painon X äijät. No vittu. Mitäs täällä... mulla on ase. Eihän tässä nyt... Herra... enpä nyt näin lähellä voi olla raketin lähtöä. Mä haisin kuollu. Mikäs tää? Mitäs helvet? Herra jumala, mitä tapahtuu? Cold Ram using... no onks tässä nyt kellekään aikaa lukkee? Mikäs tää? Karkkia. Mä oon 500 euroa fucking yhdestä kar... terve, onks sä joku ystävällinen äijä? Sähän löit mua! Jumala! Perskele. Niitähän tulee, no minä lähden karku. Vittu, niitä tulee joka ikkunoista. Mä kuulin yhden tipin, että kun näkee tällaisen perkkimasinan, näitä kutsutaan kuulemma perkeiksi, niin kannattaa mennä tälleen niihin. Joo, niistä on 100 pistettä, huomasin ton. VP, minne sä menit? Miten tässä ammuta? Vit! He, mikä toi oli? Jumalau! No, mä nyt tapoinaan kaikki, mitä tässä nyt... toi tuli kakkonen tonne alas. Mitä? Cold Ram. Mitä eihän mä tää tekee? Joku tulee pelastaa meitä, loistava. Mikä tää on, joku savupilvi? Onks täällä ollut kunnon bileet? X2, mitä X2 tarkoittaa? Tuplapisteet. Mitä tää niinku... mä saan nyt 20. Oho! Jumma! Oi saatan! Kuole paska! Joo, tämähän on ihan mukava. Mukava. Onks tää sitä, mitä ne nuoriset pelaa? VP, mä en nyt ihan, en tykkää näitä vittuja, tää on paljon. Mikä se olis heitto? Jumma! Mitä mä teen? Mikä toi on? Vittu! Musta open door, no mennä. Tuletko kanssani seikkailuun? Mitäs vittua? Oho, tässä on tällainen toinen. Toimiikohan se tähänkin? No viddu. Anteeksi, mutta näyttääks tää vittu teille ovel tähän? Vittu hiljaa tavaa musta paskat päältä. Ei vielä kerran toi vittu klikitysääni. Saatana. No niin, seikkailu. Ottaisin, mä ottaisin tuon lapion ja hakkaisin kaikista paskat päältä. Ui vittu! Pysähdy! Pysähdy! Mitä vittu tää tapahtuu? Nyt haluu kotiin. Pääseekö sillä raketilla johonkin? Hei, meillä on nyt ongelma, meillä on tällainen tuisot drakoni täällä. Mikä tää? Mystery box. Mulla ei ole rahaa tohon. Älä nyt hönkäile, tuu vompatti. Mulla on vaan tää hikinen MR6. Mikä ei tapa näitä. Carpenteri. Se koodaa kaikki ikkoon. Mikäs tää nyt tää mystery box on? Sieltä tuo aseita. 205 brekki. Mikä tää? No viddy. Täällähän me vedetään. Täällä pitää syöttää näitä.
VP, mä täällä on tykätikin tästä pelistä. Mikä tän nimi on? VP. Takas. Vittu. No ei sitten, kyllä mä kai pärjää. Mä muuten mietin, jos me pitää granaattia liikaa kädessä, mitäköhän tapahtuu. En mä kyllä uskalla testata, se voi tapahtua. Ei saa! No. Mikähän toi? Amerikkalainen jalkapallo. Hei. Vittuun sit. Kapum. Mitäs helvettiä se meinaa? Onko se joku ongelma? Häh? Mikäs sä oot? Ääni. Eagles Nest, mikäs helvettää? Onks tää paikka kuin linna? Uju. Armoton Dar. Polttarit, I feel you man, I feel you. Vittu! Apua. No vittu! Muhaa ajan kunnossa. No ne, ime sitä. Tää pistoli tee mitään. Avataas mysteeriboksi vielä kerran. Sieltähän nähdään hyviä aseita. Haa, oh, sniper rifle. Tää on paskaa! VP, mitä? Mitä vittu sä teit täällä? Helvettiin täällä Pekka. Sä kuolit nelosrundilla oikeesti. Pahoilla. Hiljaa, Pekka. Sori, toi mun kaveri Pekka. Jumalauta. Aina se tulee tänne mun huoneeseen. Niin kun, mä luulin, että se on oppinut. Viime kerrassa, kun me pelattiin siitä, niin se pääsi niin 20 roundille, mutta silti. Mutta se oli kyllä PO2 aikoihin, mutta jumalauta. Siis ei niin kuin eka video, mikä mä teen äänen kanssa, niin ei oikeasti ole hyvä, hei. Pekka, onko tämä hauska sun mielestä? Haista vittu. No. Taitaa olla tässä sitten. Mikäs nää? Ai nää on näitä kabulkameja. Voi juma. Mä tarvitsen muuten videon tähän. Joten mörö.